Mikä on nimesi? Minun nimeni on Anna. Mistä olet kotoisin? Olen kotoisin Espanjasta. Kuinka kauan olet ollut Suomessa? Olen ollut täällä vuoden. Puhutko suomea? Kyllä, puhun suomea. Kuinka hyvin puhut suomea? Puhun suomea A2-tasolla. Opiskeletko nyt suomea? Kyllä, opiskelen suomea joka päivä. Työskenteletkö nyt? En. Etsin työtä. Miksi etsit työtä? Haluan työskennellä ja saada kokemusta. Miksi haet meille? Tämä paikka sopii minulle hyvin. Tunnetko yrityksemme? Kyllä, luin yrityksestä. Mitä haluat tehdä täällä? Haluan työskennellä täällä. Oletko jo työskennellyt? Kyllä, olen työskennellyt. Missä olet työskennellyt? Olen työskennellyt Espanjassa. Mitä työsi oli? Työskentelin toimistossa. Onko sinulla työkokemusta? Kyllä, minulla on työkokemusta. Tykkäätkö tehdä työtä? Kyllä, tykkään työskennellä. Pidätkö tiimityöstä? Kyllä, pidän tiimityöstä. Voitko myös työskennellä yksin? Kyllä, voin. Oletko täsmällinen? Kyllä, olen täsmällinen. Oletko luotettava? Kyllä, olen luotettava. Voitko ottaa vastuuta? Kyllä, voin. Milloin voit aloittaa? Voin aloittaa ensi kuussa. Haluatko tehdä kokopäivätyötä? Kyllä, mielelläni. Oletko joustava? Miksi haluat työskennellä? Haluan ansaita rahaa ja saada kokemusta. Mistä pidät työssä? Pidän selkeästä rakenteesta ja tehtävistä. Mitä teet työssä mielelläsi? Työskentelen mielelläni ihmisten kanssa. Mitä et tee niin mielellään? En pidä kovasta stressistä. Osaatko tehdä tiimityötä? Kyllä, tiimityö on minulle tärkeää. Miten käyttäydyt tiimissä? Olen avulias ja kohtelias. Mitä teet, jos on ongelmia? Puhun niistä ja etsin ratkaisun. Osaatko suunnitella hyvin? Kyllä, suunnittelen tehtäväni mielelläni. Tykkäätkö selkeistä tehtävistä? Kyllä, se auttaa minua paljon. Voitko ottaa uusia tehtäviä? Kyllä, olen avoin uudelle. Kuinka tärkeää sinulle on järjestys? Järjestys on minulle hyvin tärkeä. Työskenteletkö siististi ja tarkasti? Kyllä, kiinnitän huomiota yksityiskohtiin. Miten reagoit kritiikkiin? Kuuntelen ja yritän parantaa itseäni. Osaatko kuunnella hyvin? Kyllä, kuuntelen tarkasti. Kysytkö, jos et ymmärrä? Kyllä, aina. Noudatatko sääntöjä? Kyllä, säännöt ovat tärkeitä. Kuinka tärkeää luotettavuus on? Luotettavuus on minulle hyvin tärkeä. Tuletko aina ajoissa? Kyllä, tulen aina ajoissa. Osaatko työskennellä itsenäisesti? Kyllä, se sujuu hyvin. Tarvitsetko usein apua? En, vain alussa. Opitko uutta nopeasti? Kyllä, opin nopeasti. Onko sinulla kärsivällisyyttä? Kyllä, olen kärsivällinen. Osaatko selittää hyvin? Kyllä, selitän asiat yksinkertaisesti. Miten toimit aikapaineessa? Pysyn rauhallisena ja keskittyneenä. Työskenteletkö mieluummin rauhassa vai nopeasti? Mieluummin rauhassa ja tarkasti. Oletko jo kantanut vastuuta? Kyllä, pienistä tehtävistä. Osaatko tehdä päätöksiä? Kyllä, kun on tarpeen. Haluatko kehittyä työssäsi? Kyllä, oikein mielelläni. Haluatko työskennellä täällä pitkään? Kyllä, jos kaikki sopii. Onko sinulle tärkeä hyvä ilmapiiri? Kyllä, se on erittäin tärkeää. Työskenteletkö mieluummin yksin vai tiimissä? Mieluummin tiimissä.
Mikä motivoi sinua työssä? Kiitos ja hyvä yhteistyö. Kuinka paljon haluat ansaita? Toivon reilua palkkaa. Onko sinulla palkkatoive? Kyllä, mutta olen valmis keskustelemaan. Onko raha sinulle hyvin tärkeää? Raha on tärkeää, mutta ei tärkeintä. Mikä muu työssä on sinulle tärkeää? Kunnioitus, turva ja hyvä tiimi. Haluatko vakituisen sopimuksen? Kyllä, se on minulle tärkeää. Tunnetko sanan koeaika? Kyllä, se on työn alkujakso. Onko sinulla mitään koeaikaa vastaan? Ei, se sopii. Kuinka kauan haluat työskennellä meillä? Mieluiten pitkään. Oletko valmis ottamaan vastuuta? Kyllä, askel kerrallaan. Voitko oppia uusia tehtäviä? Kyllä, mielelläni. Oletko jo tehnyt ylitöitä? Kyllä, joskus. Ovatko ylityöt sinulle mahdollisia? Kyllä, jos tarpeen. Kuinka tärkeää vapaa-aika on sinulle? Vapaa-aika on myös tärkeää. Tunnetko sanan loma? Kyllä, se on vapaata työstä. Kuinka monta lomapäivää toivot? Sen voimme sopia. Onko sinulla lapsia? Ei, minulla ei ole lapsia. Tuleeko sinun huomioida perhettä? Ei, olen joustava. Voitko aloittaa aikaisin aamulla? Kyllä, se ei ole ongelma. Voitko työskennellä myös myöhään? Kyllä, joskus. Millainen on työmatkasi? Se on lyhyt ja helppo. Tuletko töihin luotettavasti? Kyllä, aina. Miten suhtaudut virheisiin? Opin virheistä. Osaatko ottaa apua vastaan? Kyllä, mielelläni. Osaatko myös antaa palautetta? Kyllä, ystävällisesti ja rauhallisesti. Onko sinulla terveysongelmia? Ei, olen terve. Voitko tehdä fyysistä työtä? Kyllä, se onnistuu. Onko jotain, mitä et osaa? Joitain asioita pitää vielä oppia. Pelkäätkö uusia tehtäviä? En. Olen avoin niille. Mitä odotat esimieheltäsi? Selkeitä tehtäviä ja kunnioitusta. Mitä odotat tiimiltä? Ystävällisyyttä ja apua. Oletko kirjoittanut paljon hakemuksia? Kyllä, muutamia. Miksi haluat juuri tämän paikan? Se sopii minulle hyvin. Haluatko kouluttautua lisää? Kyllä, mielelläni. Oletko jo vaihtanut työtä? Kyllä, vaihdoin työn kerran. Miksi vaihdoit työtä? Halusin oppia jotain uutta. Mikä oli tärkeää vanhassa työssä? Hyvä tiimi ja selkeät tehtävät. Mistä pidit siellä? Yhteistyö kollegoiden kanssa. Mistä et pitänyt? Työajat olivat vaikeat. Mitä toivot uudelta työltä? Säännölliset ajat ja varmuus. Voitko työskennellä paineessa? Kyllä, mutta mieluummin ilman stressiä. Mitä teet, kun töitä on paljon? Teen työn askel askeleelta. Työskenteletkö mieluummin suunnitelman mukaan? Kyllä, suunnitelma auttaa minua. Osaatko asettaa prioriteetit? Kyllä, opin sen yhä paremmin. Mitä teet ensin työssä? Tärkeimmät tehtävät. Voitko tarjota apua? Kyllä, autan mielelläni. Pyydätkö myös apua? Kyllä, kun tarvitsen sitä. Miten reagoit muutoksiin? Yritän olla joustava. Voitko työskennellä eri ihmisten kanssa? Kyllä, se sujuu hyvin. Kuinka tärkeä on kunnioitus? Kunnioitus on minulle hyvin tärkeää. Pystytkö pysymään rauhallisena ongelmissa? Kyllä, pysyn rauhallisena. Mitä teet virheen sattuessa? Ilmoitan siitä ja korjaan sen. Voitko jakaa vastuuta? Kyllä, tiimissä. Kuinka tärkeä on viestintä? Erittäin tärkeä. Puhutko ongelmista avoimesti? Kyllä, rauhallisesti ja ystävällisesti. Osaatko kuunnella hyvin? Kyllä, se on minulle tärkeää.
Miten järjestät työpäiväsi? Listan avulla, että Kirjoitatko tehtävät ylös? kyllä, se auttaa minua. Teetkö työtä mieluummin aamulla? Kyllä, silloin keskityn hyvin. Vai mieluummin iltapäivällä? Mieluummin aamulla. Voitko myös jäädä pidempään? Kyllä, joskus. Miten menet töistä kotiin? Bussilla. Kestääkö kotimatka kauan? Ei kauan. Piditkö säännöllisiä taukoja? Kyllä, se on tärkeää. Mitä teet tauolla? Syön ja lepään. Keskusteletko tauolla kollegoiden kanssa? Kyllä, joskus. Erotatko työn ja vapaa-ajan? Kyllä, se on minulle tärkeää. Voitko irrottautua töistä jälkeenpäin? Kyllä, yleensä. Tuntuuko sinusta, että olet valmis uusiin tehtäviin? Kyllä, tunnen olevani valmis. Onko teillä vielä kysymyksiä meille? Kyllä, minulla olisi vielä muutama kysymys. Kysy vain. Milloin voisin aloittaa teillä? Se on mahdollista ensi kuusta alkaen. Onko alussa perehdytystä? Kyllä, näytämme kaiken askel askeleelta. Työskentelenkö alussa yhden henkilön kanssa? Kyllä, yksi kollega auttaa teitä alussa. Kuinka suuri tiimi on? Olemme pieni tiimi, 10 henkilöä. Miten työajat ovat? Työajat ovat maanantaista perjantaihin. Onko kiinteitä taukoja? Kyllä, on lounastauko. Voinko parantaa suomen kieltäni työssä? Kyllä, se on meillä mahdollista. Se kuulostaa hyvältä. Onko teillä vielä jokin kysymys? Ei, siinä olivat kysymykseni. Hyvä, kiitos paljon keskustelusta. Kiitos ajastanne. Olemme pian yhteydessä teihin. Hienoa. Näkemiin. Näkemiin.